alkamaan. Sitten meillä on se... Hyvä, Michael! Hyvä? Ei, vois... No niin, juhlakalu on saapunut. Se on sitten tässä vaiheessa maljan paikka, mutta sitä ennen... To my good friend Mike here, Big 5-0, niin mä uskon, että meistä lähtee sen verran ääntä, että kun jengi tuolla metsikössä ihmettelee, että mitä täällä tapahtuu, niin ei epäile enää kohta, kun me vedetään kolminkertainen eläköhuuto Mikelle. Eläke! Eläköön! Are you ready? Kolmosana lähtee. YKK! Eläköön! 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 Salut! Salut! Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Maiku, paljon onnea vaan. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Maiku, happy birthday. No niin, kiitoksia kovasti kaikille, ketkä pääsi paikalle. Kerran sitä elämässä täyttää 50. Ja jos mä olen ihan rehellinen, en mä koskaan uskonut, että mä tulisin näkemään 50. Syy siihen on se, että tämä maailma on täysin hullu. Ja mä uskon, että meidän perusvapaudet riistetään ennen sitä ja sitten vähintään mut bestautetaan ennen kuin tää 50 tulee täyteen. Mutta siksi, että tähän on kuitenkin päädytty ja päästy. Mä lupasin mun hyvälle muusikoystävälle Christian Palin, me tehtiin semmonen sopimus, herrasmies sopimus, vuosia sitten. Christian, oliko se jotain 15 vuotta tai parikymmentä vuotta sitten? Mä muistan, se oli... Mä olin 22. Okei, sä olit, joo. Parikymmentä vuotta sitten me tehtiin tämmönen herrasmies sopimus meidän keskenämme. Jos jompikumpi meistä näkee 50, niin silloin me otetaan yhdet. Nimittäin minä en ole juoman mies. Kaikki te tiedätte, mä en ole niin siis oluen perään, mä en ole viinan perään. Mä en dokaa, mä en biletä. Mutta tämän kunniaksi, että 50 saavutettiin, niin jossain täällä on pisse. Christian, tiedätkö missä on? Ah, no niin. Tuoko kulta tänne näin? Tää on tämmönen periaatekysymys. Siksi tämä on... Mä oon sananimittainen mies. Niin siksi, että vielä täällä ollaan, niin... Onko ykkösellä alas? No, mä laitan tuon. Okei. Okei, siis... Nyt... Kippis! Mitä on niin Aikkeli, muista vain tämä kerta. Se on vain tämä kerta, joo, tosissaan siis mä... Kaikki tietää siis oikeesti, mä hänen on juomamies. Tää oli siis periaate, tää oli ihan tämmönen sisäpiirivitsi, siksi että käytännössä, niin taas kerran, se että mä oon tässä 50B, niin se on jo saavutus itsessään. Se, että mä voin vielä tänä päivänä ammattipainijana, 50-vuotiaana vielä ottaa puolen tunnin matseja, niin sekin on testimoniaali itse itsessään. Mä oon ylpeä siitä, että kunto on riittänyt, Jumala on antanut sen verta suosiota mulle, että mä oon pystynyt tekemään sitä, mitä mä rakastan tähän ikään tullessa. Mä oon voinut olla siis muusikko, joka on kiertänyt maailmaa, ollut painija, joka on kiertänyt maailmaa, Pohjoismaiden tunnetun painija tähän päivään tullessa. Mä oon kiitollinen kaikesta siitä. Ennen kaikkea mä oon kiitollinen siitä, että näin paljon ystäviä on tullut paikalle. Suomeen muutin vuonna 96. Kesäkuussa 96. Keskelle oikeasti mettää. Mä muutin sivilisaatiosta keskelle mettää. Mä muutin Vilppulaan. Ja kun mä tulin Vilppulaan, niin käytännössä se oli semmoinen juttu, että se oli kulttuurishokki. Siksi, että mä muutin semmoisesta kaupungista, mikä oli, no se oli kaivoskaupunki Kanadassa, mutta kuitenkin mä oon asunut koko elämäni Pohjois-Amerikassa ja sekä Kanadassa että Yhdysvalloissa. Muutin silloin
niin tota Suomeen ja siinä sitten samassa hengenvedossa niin semmoiseen paikkaan, mikä oli 3000 ihmisen asuttama. Keskelle vettä. Niin se, että siitä päivässä eteenpäin mä oon voinut näin monta hienoa ystävää kuitenkin luoda tässä maassa. Nämä on kaikki suomalaisia tuttavuuksia. Te olette. Tässä ei ole yhtään Kanadasta kaveria mukana. Ei Yhdysvalloista. Pelkästään ja ainoastaan vaan Suomesta. Tää on hyvin kirjavaa sakkia. Kaikki erilaista siis. Kaikilla erilainen tausta, erilainen tarina. Tässä on atleetteja, tässä on TV-väkeä. Tässä on muusikoita. Tässä on nuoria, tässä on vanhia. Vanhempia ihmisiä. Laidasta laitaan. Ja ilman, että tässä mä lätisen sen kummempia ja tätä pidempää, niin mä pidän sitten sen virallisen puheen sitten tuossa myöhemmin, kun ollaan syöty ja niin päin pois. Mutta kuitenkin, pitäkää hauskaa tänään siksi, että kerran sitä eletään. Kerran sitä eletään, sitten me kuollaan, sitten se on kaikki liian myöhäistä. Kaikki on liian myöhä sen jälkeen. Tämä päivä on meille annettu. Se, että täällä keskellä näin hienoa luontoa. Se, että me ollaan vielä vapaassa Suomessa tänä päivänä. Se, että täällä on hyvä ilma. Ei ole siis yhtäkään pilveä taivaan. Se, että meillä on tämän illan päätteeksi savusauna. Meillä on paljon. Meillä on normisauna. Meillä on järvi tuossa vieressä, mihin voi mennä. Se, että meillä on iso kota, missä on kunnon fiilis, kunnon inkkarimeininki. Tämä ei ole Mannerheimin tie. Tämä ei ole Helsingin keskusta. Tämä on Suomen luonto. Siellä, missä ihmiset tulisi olla muutenkin. Että lähempänä luontoa, että ehkä se henkinen puolikin voisi paremmin silloin. Siksi me tultiin tänään tänne. Eli kiitoksia kaikille teille taas kerran. Ja jos joku haluaa tässä jonkunlaista puhetta pitää, vaikka meikäläiset sitten muistelen, että kuka mä oon ja mitä mä merkitsen teille, niin mikki on auki. Tähän alkuun, ennen kuin me lähdetään syömään. Nimittäin tuossa kello 17.30 lähtee sitten tsafka. Mä vedän sulle biisin tässä vähän. Ai, hemmetti! Olen joo. Varuilla, viime kertoo sä eni. Ai niin, no niin. Mun pitää luntata sitten varmaan. Ei mitään. Christian vetää, hei Enska. Mä aina kutsun Christianin Enskaksi. Enska on ollut semmonen muusikko, joka on ollut ympäri maailmaa erinäisissä bändeissä. Muun muassa Ranskassa asti hän on pyydetty solistiksi proge-metalli-yhtyeisiin. Ja yksi Suomen kovempia laulajia oikeasti. Niin sitten annetaan nyt Christianille estraani. Kiitoksia. Sieltä lähtee. Joo! Yeah.
kilon sieltä mettästä, missä toi Maikkeli asunut, mutta se mettä on siitä hyvä, kun siellä on sitä pakon kaasua ja siellä järki luistaa. Ja tässä luo Mannerheimin tiellä, niin se pakon kaasu vie järjenkin. Ja sieltä metästä, metsien huminasta nousee vaikka minkälaista. Kaikkein hyvää. Ja sama lakki on sieltä maasta, missä Maikkeli on Kanadasta. Ja ihan aitoa lehmän nahka, taikka rotsi sanottiin. Meillä päin sanottiin, että rotsi. Nahka rotsi. Mutta tämä, mitä aion sanoa, niin Maikkelista. Ihan lyhyesti koitan sanoa. Erittäin rehellinen. Voi sanaan luottaa. Mutta voi nyrkistäkin saada, jos väärin puhuu. Ja valehtelee. Se Maikkeli ei hyväksy sitä ollenkaan. Mä kunnioitan hirveästi paljon tällaista. Mutta tämä, mikä häntä olisi runo, mä kirjoitan jo lausun runoja, niin runo Matinea, olkoon vaikka Matinea. Okei, Maikkeli, 50 vuotta. Aika rajut lukemat. Niin kuin sanot, että kun on aika kovat ottelut ollut, niin on voinut tulla vähän turpiinkin välillä. Mitä kummaa? Nyt jo 50 vuotta. Nyt jo. 1825 iltaa ja aamua ja 380 000 tuntia. Huh. Hoijaa. Niistä lapsen 1825 tuntia. Sitten opin ahjo 3650 tuntia. No, yötä päivää. Päntätä alkometri. Mitä kummaa? Iski painivimma. Kauhea, paidaksi puottava, hirveä harjoitus. Sitten rohkeasti kehään sai käyttää järkeä. Ja ihan voimaa. Väliin tuli turpiin, mutta kehäkettu hoksas vastustajan heikot puolet. Voittojakin alkoi sataa idässä ja lännessä. Mitä kummaa. Laulun, soiton lahjat. Ihan eri laji kuin tuo vapaa paini. Ei se riitä. Kynä käteen. Taiteilijan lahjat. Syntyi kuningas Kustaa ja Justina Muori ja monta muuta. Taitavia kuvia. En ollut aspraktia, vaan järkeviä, ymmärrettäviä. Ei ne ollut sielun sekasorto, eikä päin sinnekään. Nyt eletty on 50 vuotta. 430 000 tuntia. On aika peilata nyt tunnit tulevat. Ylämäkiä, alamäkiä, hiukan järkeä, vaikka päätä särkeä. Vaikka koulu kova, oppii vaikka kautta kantapään. Jospa olis 50 vuotta eteenpäin, hiukan tasaisempaa. Opettavia koulun kantapään, elon meren, onnen tuskan tasamaata. Sulle, Maikkeli, toivotamme onnea, sekin kovin vaihtelee, mutta että taivaan isä siunaa, johdattaa iki onnea. Kirjoittanut veli Majalahti. Tässä kahdella äänellä lausunkin.
kattoa pitää nostaa. Ihmisen niin positiivinen. Minä kiinnostan kaikista tapahtumista ja kaikissa käynnissä, kun kävin snäkkisamia kattomassa kohdassa, että tuttu Maikelle hyviä reenivinkkejä, hyviä terveysvinkkejä, terve ja niin miehen mallia, hyvää esikuva. Kun tein noita TikTok-videota, kun 77 000 tilaa 22 miljoonaa. Joo, tosissaan Pekka Luoneslampi, hyvät naiset, että siis hän on vastuussa meidän TikTokista, että hän on meidän tiimin jäsen, että kiitoksia Pekka tästä. Joku muu, haluaako hemmikin taa? Open stage night. Niin, open stage. No niin, mun setäni Lasse. Lassehan on Oulusta. Lasse on kova jätkä puhumaan. Nyt se tulee puhumaan. Se oli kyllä liikaa luvattu. Mutta tulee mieleen Maikkelin tuossa, kun parikymmentä vuotta sitten se oli Oulussa. Ja kieli ei ollut vielä suomen kieli niin hyvä. Me oltiin Nallikarin rannassa ja se katteli suomalaista porukkaa siinä, niin se sitten sanoi, että kyllä täytyy sanoa, että ei porukka naturelli. Ja siitä on tultu jo huikeasti eteenpäin. Mutta eihän, tuossa oli opettaja, oli tuossa kahden pojan kanssa kävi jututtaa ja sanoi justiin, että kun maailmaa kiertänyt, niin täytyy sanoa, että älkää hukaako suomalaista ujoutta, hiljaisuutta, koska sieltä ponnistaa sitten kyllä Maikkelinkin tapaiset, jotka ovat vähän erilaisia. Että yleensä meillä on hyvin suurta vaikeuksia niin mennä esille ja puhua ja kaikkea, mutta se on ujous ja hiljaisuus, se on loistavia arvoja. Kiitos vaan. Maikelista haluan semmoisen asian kertoa, kun me ollaan tutustuttu joskus Tavastialle ja mä oon ehkä ottanut muutaman sihijuoman, Maikeli ei silloin, mutta se ei itse asiassa liittynyt tähän juttuun, vaan juttu on siitä, että me lähdettiin Maikelin kanssa hiihtämään. Hän ei ollut hiihtänyt koskaan aikaisemmin ja sehän alkoi siitä, että kun ne siteet sai kiinni, niin sit se oli nenällään heti siellä maassa yllättäen ja 5 kilsaa hiihdettiin Oittaalla, missä on isot mäet. Hän veti tasatyöntöä sitkeästi koko matkan. Nostan hattua. Ja sen lisäksi viikon päästä naistenlehdessä oli Maikelista juttu. Ja oli, että mitä harrastelet tolleen niin vapaa-aikana, niin siellä tuli muun muassa murtomaahiihtoa. Mutta hän on ihana mun ystävä. Kaikki promo hyötyy irti, hei. Wrestling Entertainment, WWE, VVE, näin suomalaisittain. Sen päämies Vince McMahon sanoi kerran näin: I'll give you the stage, but it's up to you what you do with the spotlight. Minä annan sinulle estraadin, mä annan sulle lavan, mutta se on sinusta kiinni, mitä sä teet sen parrasvalon kanssa. Niin siksi, jos kerran naisten lehti kysyy, kyllä mä vastaan. Mä pikkusen valotan Maikkelin isän juuri. Se on Virroilla. Niemiskylä. Iso isä oli Martti Kitusen karhunkaataja ja koulukaveri. 5 kilometriä matkaa. Se oli maailman napa ja se oli paratiisi, koska me osuttiin siihen. Näin se on jokaisella missä on. Se on paratiisi, se itse rakentaa. Mutta hyvin taiteilija luon ja hyvin ristiriita. Ja mistä mä en tiedä, mistä syystä se on alkanut vihaa homoja ja lesboja, mutta se on aika jyrkkää mieli, mutta se on pikkusen, mä luotan tähän vaimokkeeseen, että se tasaa sua. Sulla on pakko pikkusen antaa periksi, kato. Se on, vaimoväki on semmoista, kato, että ne pistää pahankin ukon kuriin. Mutta minä otan onnea sulle ja hyvä, että on. Sinulla on pikkusen Majalahden nenä ja ilmettä. Tervetuloa sukuun! No niin, sitten tulee setä, mun vanhin setä, Sakari. No joo, minä olen tämän Maikkelin tuntenut tässä jo kohta kai 20 vuotta. Ja Maikkeli vai mainitsi tuossa alussa, että hän hämmästyi, että täyttää 50.
Se on sukuvika. Meistä jokainen on polttanut kynttilää molemmista päistä. Minä olin enemmän kuin hämmästynyt, että minä täytin 50. Nyt mä oon melkein tupla jo edellään tuota Michaelia. Ja varmasti viimeiset kilometrit tässä edessä, mutta sanon Michaelille, että vartois kun tätä 80, niin sitten vasta huomaat, että alkaa olla vanha. Mutta Michaelilla on kaikki edellytykset, ainakin jeenit ja sukuvika. Meistä on suurin osa elänyt yli 90. Ja minä meinaan elää yli 100. Saa nähdä. Ja Michaelille erittäin hyvää jatkoa, onne ja terveyttä ennen kaikkea. Kiitos. Tosissaan mä itse, mä oon aina uskonut siihen. Mun isä, joka on nyt armottoman myöhässä tänään, hänen piti olla jo täällä, mutta ei tullut ihan niin kuin piti olla ajoissa. Mutta kuitenkin, mä nyt siteeraan mun isää. Mun isä sanoi mulle noin 25 vuotta sitten, se oltiin muutettu Vilppulaan Kanadasta. Ja yhtenä päivänä otti mut siihen puhutteluun ja sanoi, poika, sä oot semmonen persona, että ihmiset tulee joko rakastamaan sua tai vihaamaan sua. Sun kanssa ei ole mitään välimaastoa. Ja kuinka ollakaan se ollut totta. Hitto vie, niitä puukkoja on kaivettu selästä tämän elämän aikana. Myös edestäkin niitä muutamia rohkeita, jotka viittynyt sitä eteen pistää. Mutta kuitenkin siis fakta, että I'd rather be loved for who I am. Sorry, I'd rather be hated for who I am than loved for who I'm not. Se on se kalja. No, se on varmaan se kalja. Niin. Niin. Eli siis, että ennemmin olisin vihattu sen takia, että kun mitä mä oon, kun rakastettu sen takia, että mä näyttelin tai teeskentelin olevani jotain, mitä mä en oo. Ja sitten se, että mä oikeasti koen sisimmässäni ja sydämessäni, että monet on kysynyt multa, että niin, sä oot se painijatyyppi, joo, että sä oot se StarBuck, että sä oot se näyttelee, kato sitä roolia, kato, se on se painihahmo, joka puhuu. Ja mä aina sitten ihmettelen, että mistä nämä ihmiset repii nämä jutut. En mä koskaan väittänyt, että mä oon missään roolihahmossa. Ne kysyi Dwayne The Rock Johnsonilta, mikä on maailman tunnetuin elokuvanäyttelijä. Ne kysyi, how much of The Rock is in Dwayne Johnson? Kuinka paljon The Rock-hahmo, hänen kutsuman nimeensä, on Dwayne Johnsonissa siinä henkilössä? Hän sanoi, että The Rock is Dwayne Johnson with the volume turned up to 10. Rock on Dwayne Johnson, jossa on vaan käännetty volyymi kaakkoon kypää. StarBuck on vaan Michael Majalahti, missä on käännetty volyymi kypään. En mä ole sen kummempi, en mä näyttele mitään roolia. Mä oon mitä mä oon. Ja ne, ketkä rakastaa, ne rakastaa. Ne, ketkä vihaa, ne saa vihata. Mutta yksi asia, että ennen kaikkea miehenä mä oon aina kokenut sen, että mulle on tärkeämpi se, että mua kunnioitetaan, kuin se, että mua rakastetaan. Mulla on yksi paskan haile, mitä tää maailma ajattelee, mutta se on täys bulkku jätkä. Vittu kun se on, sori. Että se uskaltaa puhua tolla suulla. Se on ihan samaa, se on ihan samaa. Mä en välitä. Mutta se, että päivän päätteeksi voi sanoa, että mutta se on äijä, kun se seisoo kahdella jalalla, seisoo sanojensa takana. Se on mulle tärkeämpi asia. Joo, amen. Niin jos vielä joku haluaa sanoa, niin vielä mikki on auki ennen kuin lähdetään syömään. Rohkeet! Olkaa nopeita. Halo. Joo, siis olen oppinut tietenkin Eeron kautta tutustunut suhun ja kiitos siitä ystävyydestä, mitä sä oot antanut mulle. Ja silleen, ja jos jotain niin kuin hengellistä mä voin tuoda tähän, niin saanko mä lukea sulle vähän sananlasku, mikä mä kirjoitin sun korttiin? Totta kai saat. Ja muuten, että jos porukka ihmetellä, kuka on Eero? Mulla on siis monia bändiä, missä mä oon solisti. Mulla on siis 4 bändiä. Mulla on 2 niistä on aktiivia, 2 niistä on projektibändiä. Mulla on semmonen thrash-bändi kuin Angel of Sodom, niin Eero on sekä kitaristi että biisintekijä. Ja Maria on hänen siskonsa. Okei, eli kuule poikani ja ota sanani varteen, niin elämäsi vuodet enentyvät. Minä neuvon sinut viisauden tielle, ohjaan sinut oikealle teille. Käydessäsi eivät askeleesi ahtaalle joudu ja juostessasi et kompastu. Kiitos Maria. Siellä
Aha, veli vielä haluaa lyhyen. Kuulkaa, naiset hyvät. Puhun naisille, en puhu miehille. Kuulkaa, miehessä kiinnostaa miehisyys ja hien haju vaikka. Se leuhahtaa, mutta jos se on tuommoista niin kuin sanelihajua, tämmöistä hajuverihajua, se on kyllä epäilyttävä tapaus. Sitä pitää epäillä naiset, epäilkää heti. Mutta joka on vähän ronski ja semmoinen vähän niin kuin karhea, voisi sanoa, että karhea. Ja naisten pitää olla hienoja siveitä ja sillä lailla kato kaunista, kaunista. Se tulee se kontrasti siinä, niin hieno. Mies on mies ja nainen on nainen. Nämä kun häivytetään, tulee pelkkää hyytelö, jota sekoitetaan isolla kauhalla. Loppu. Lauri! Me tonne Janova. Joo, moikka vaan. Lauri tässä näin. Mä tunnen, miten tuolta portsarihommien kautta oppii tuntee paljon erilaisia ihmisiä. Ja hän on myös mun tulevan pelin ääninäyttelijä, yksi niistä. Englanti ja Suomi, kun menee. Mulla on jo ääninäyte olemassa siitä, voidaan soittaa myöhemmin sitten. Mutta tämmönen, eka kerran mä näin Miken, niin 90-luvun lopulla, olisiko Kuntosali-lehdessä, siinä on joku haastattelu ja jotain tämmöistä. Joo, siinä sä sanoit, että tälle jäi mieleen se just, että tehdään duunia, sit jäädään eläkkeelle, sitten aletaan ottaa rennosti ja nauttia elämästä. Ja sitten, what the fucking life is that? Niin pysytkö vielä tässä sanojesi takana? Mm-hmm. Kyllä, hyvä, sen halusin kysyä. Nyt on hyvä. Kale on tossa vieressä. Moi. Täällä muita. Noni, sieltä tulee, soitte tulleen. Moi. Halusin tuohon Maikin äskeiseen kommenttiin, että mies, joka seisoo sanojensa takana, niin Maikko on nimenomaan just näin. Hän mielipiteet jakaa varmasti ihmisiä ja isä on faktaa puhunut, että joko rakastetaan tai vihataan. Tämä on varmasti totuus. Näin on. Kunnioitan miestä suunnattomasti juuri sen takia, että hän pitää puheensa ja on tinkimättömästi asian takana, mistä itse puhuu. Kiitos Maikko. Ja sen verran, että Perttuhan on mun Stoner Kings-yhtyeen ensimmäinen basisti vuodelta 2000. Että meitä tulee nimittäin neljäs levy ihan kohta puolin Stoner Kingsin kanssa, mutta Tuukka on Slam Wrestlingin direktööri. Eli Slam Wrestling Finland on meikäläisen tämä yhtiö, missä mä oon toimarina, ja ammattipainijahan me tehdään Suomessa ja Virossa, ja Tuukka on sitten pitkän linjan median edustaja. Herranen aika. Ajattelin 7 adjektiivia Michaelista kertoa, koska Michael nimessä on 7 kirjainta. Ensimmäinen adjektiivi on Michael on mies. Michael on ihminen. Michaelilla on karisma siellä. Michael on haastava. Michael on ahkera. Michael on elämän myönteinen. Ja Michael on loistava. Ole hyvä. On kyllä kovaa imartelua. Seppo! Minä tein äsken majesteetin rikoksen, unohdin onnitella. Mutta minä annan pienen esimerkin isoisän murteista. Minä olin pikkupoika, kun isot miehen puhuivat kunnolla R:n kanssa. Mä annan teille näytteen. Pikkupoika imi, kato kun pesu sienistä murretta. Älä verä sitä märänneen köyrän päässä, se on vuoren veressä märännyt. Sitten kun me muutettiin Oriverre, mä pääsin kulttuurisokin vanhat hämälän sisällä lallat. Älä verä sitä märänneen köyrän päässä, se on vuoren veressä märännyt.
Semmoinen on sun sukujuuri. Ja onneksi olkoon nyt. Majesteetin rikos on korjattu. Vielä korjataan ärää. Näinkin sanottiin, että rauhoitu kyttyrä. Pian tulee porijuna, joka kaikki kyttyrä korjaa. Tuo oli hyvin sanottu. No niin. Jos joku vielä haluaa, niin ei muuta kuin saa tulla vielä sitten hetkeksi porisemaan. On niin, Antti, Human kautta, iso Antti. Ei, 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 tuu perä, tuu jonoon. Mä pysyn mä täällä jonossa. Simo tulee seuraavaksi. Sen verta mä haluan sanoa Antista. Antti on mun pitkän linjan treenikaveri. Antti on vahvin mies, mitä mä oon tuntenut, siis fyysisesti vahvin mies. Se on kuin siis pienen kylän voima tässä jätkässä. Hän on tämänhetkinen hallitseva Euroopan mestari. Painonnostus. Voimannostus. Antti lähtee tänä syksynä Mongoliaan haastamaan maailman mestaruudesta. Ja Antin kanssa, mä itse uskon, ennen kuin Antti ottaa mikki, mä haluan sanoa yhden asian, kun tässä puhuttiin miehisyydestä hetki sitten. Yksi mun tärkeimpiä prinsiippiä tässä elämässä on miehisyys, siksi se on katoava luonnonvara. Tänä päivänä miehisyys on katoamassa. Tarvitsee muuta kuin katsoa vaan mediaa ja katsoa ylipäätään televisioleffoja, niin tää on todistettavissa tällä hetkellä, mitä tapahtuu. Se on oikeasti katoamassa. Mä haluan sitä ylläpitää, ja Antti on toinen jätkä, joka ylläpitää miehisyyttä. Se, mitä mä oikeasti haastan, aina kun mä oon ollut valmentaja vuodesta 2003. Mä oon ollut siis painivalmentaja 8 eri maassa, 2 eri mantereella. Mä oon ollut PT, eli personal trainer, kuntovalmentaja, vuodesta 2004, 11 eri maassa. Mä oon ohjannut sakkia. Mun vanhin asiakas on ollut 91-vuotias, mun nuori on ollut 14. Ja yksi asia, mitä mä oon valmennuksessa aina huomannut, ja mitä mä pysyn tässä, ja mä seison tämän asian takana, on se, että naiset antavat empatiaa ja sympatiaa. Miehet haastavat toinen toisiaan. Ja aina Antin kanssa, kun me tapaamme, niin se on ystävällinen, rohkaiseva haaste. Ole parempi, tule paremmaksi. Ole kaikkea, mitä voit olla miehenä. Siksi minä arvostan Anttia. Vähän matalammalle laitettu tänne. Tarvitsee nöyristellä, kun puhuu mikrofoniin. Maikki on mun ystävä. A good friend of mine. Ollut jo 30 vuotta. Ja toi, mitä Maikki tuossa sanoi äsken, niin se oli kaikki totta. Maikki piti puhetta siitä, miten joku mulkero on joskus painipelleeksi haukkunut ja no, meidän yhteisiä keskusteluita on aina siivittänyt sellainen katoava kansanvara kuin totuus. Kun me keskustellaan Maikin kanssa, niin siinä puhutaan kaikki se, mitä miehet puhuu sievistelemättä. Se on tosi harvinaista. Se on truth talk. Se, mikä puuttuu meidän elämästä. Suurimman osan ihmisten elämästä puuttuu totuuspuhe. Ja mä käyn tuolla kouluttelemassa ihmisiä maailmalla ja mä katson ihmisiä silmiin ja kysyn kysymyksiä, niin mun kokemus on se, että ihminen kääntää hyvin nopeasti sen katseen pois, kun aletaan puhua henkilökohtaisia. Puhutaan oma tunnosta. Mut mä oon joskus ollut paikan päällä, kun Maikista on heitetty herjaa. Vittu, kun se on sellainen painipelle. Mä oon vastannut niille, niin onkin, mutta se on mun pelle. Ja jos sä sanot ton sanan vielä uudestaan, niin mä otan sut kainaloon ja me käydään juttelemaan Maikin kanssa. Kato, kun noi on sellaisia asioita, mitkä puhutaan ihmisten kanssa kasvotusten, eikä vinguta täällä selän takana. Arvatkaa, onko se keskustelu muuttanut sävyönsä siinä kohtaa. Onko kukaan koskaan Maikki tullut juttelemaan? Ei ole tullut. Onko tulossa? Ei ole tulossa. Ja mä sanon sen tässä. Mä pidän puheen vielä. Tää on mun rakas ystäväni. Mä pidän puheen tänään. Mä esitän pari biisiä tuolla vielä. Mä oon tehnyt Maikille tätä tilaisuutta ajatellen. Pari biisiä. Ja nyt kun mä oon muusikoiden ympäröimänä, niin mä etsin myös soittokavereita itselleni, että jos joku sitten biisit kuultuaan ajattelee, että voisi jotain yhteistä tehdä, niin I'm missing you. Mut silloin kun nämä mulkerot on alkanut aukoon päätä siitä, että who
who the fuck is Mike, mikä pelle tää tämmönen on. Niin mä sanoin, että hei, että we could all use a friend like Mike. Joo, ai miksi? No ihan vaan sen takia, että Mike on sellainen ystävä, että se on oikea ystävä. Cut the crap, paskaa jauhanta sikseen. Ja mä tiedän sen, että jos mulle käy huonosti, mut kaapataan sinne Jolon saarelle joskus lomalla, niin tää jätkä tulee hakemaan mut sieltä. We could all use a friend like Mike. Joo, ja sen takia mä dikkaan tästä jätkästä, se on mun ystävä. Sit kun mulle käy huonosti, niin se tulee hakemaan mut. Mä tarvitaan kaikki sellaisia ystäviä, sitä on ystävyys. Ja on ilo ja kunnia kutsua Mikea hyväksi ystäväksi, ja näissä tulee olemaan hamaan tappiin. Ehkä se joku päivä koetaan vielä, että joku sanoo väärät sanat, ja sit pääsee kattoo Mikea kasvotusten. Mut kun mä sanon, että jos me lähdetään haastamaan, niin aika moni tohon kainaloon tulee ja löytää tiensä sieltä, mihin ei halunnut joutua, niin joo. Pidetään, keep it real ja simple. Tulee hyvä ilta. Seuraava mies. Mr. Kurki. Kiitos, Mike. Ihan lyhyesti halusin tulla sanoa, me kuulin tuossa, että jonkun vatsamurahti ja joku ottaa jo ruokaa, että mitä miksi siuvat, se on kohta ottanut takapäin silleen, turpa kiinni nyt syyään. Mutta halusin, me on Starban painioppilas vuodelta 2010, 11, jostain 13 vuoden takaa. 2009 taisi olla, joo. Me halusin tulla Helsinkiin sen takia, että me pääsen painimaan, koska mä oon aina pro wrestlingia kattonut nuoresta pitäen. Ja sitten heti googletin ja Mike tuli heti Starba, mulle Starba, mä en sano Starbucks, niin Starba tuli heti tietysti, että hei Starbucks, siellä on koulutusta, me sinne Helsinkiin pitää päästä, menin sinne. Ja mä olin silloin aika nuori, nyt mä oon aika vanha, mutta silloin olin 20 vuotta. Helsinki oli semmoinen pelottava paikka ja muutenkin kuin sinne meidän tämmöisestä pienestä kylästä muuttaneena, mutta jotenkin Starban koulutustyyli ja se, että Starba otti heti, niin kuin, Starba usko ensinnäkin meikäläisen tosi paljon, se teki niin kuin vaikutuksen, että se heti niin kuin näit ehkä, että tuossa voi olla potentiaalia. Ja sitten se koulutustyyli, se on jotenkin tosi semmoinen, niin kuin, se on vaativa, mutta samalla tavalla niin kuin motivoiva ja palkitseva. Ja toi on niin kuin tosi semmoinen ehkä harvinainen myös nykypäivänä, että niin kuin osaa vaatia, mutta sitten kun itse ylittää itsensä, niin siitä tulee itselle tosi hyvä olo. Ja noita kokemuksia mulla oli tosi paljon silloin. Enää en paini, mulla meni selkä paskaksi niissä hommissa. Se on aika vaativaa hommaa. Mutta yhden haluan vielä sanoa, mä en ikinä varmaan Starballe sanonut, kun silloin oli nuoria, silloin parikymppisenä mentiin ja näin. Niin haluan sanoa kiitos siitä uskomisesta, koska Starballe ei ollut mitään syytä. Mulla oli pari matsia vedin Suomessa, niin neljäs matsi ikinä, niin Starba vei mut Japaniin. Ja Starba vei mut Japaniin. Ja se oli silleen, että hei, Kurki, et lähde Japaniin. Ja mä olin se, ikinä käynyt, Helsinki oli isoin kaupunki. Niin se niin kun uskoit, veit mut sinne, niin siis se oli todella iso juttu. Ja siellä koko ajan, että hei, täällä tehdään näin ja näin, niin kun ohjeistit sille isällisesti, että miten täällä toimitaan ja näin. Mä olisin vaan sanoa nyt julkisesti niin kuin iso kiitos, koska nuo asiat merkitsee tosi paljon. Ja me monesti vieläkin mietin, meillä välillä ollut, me on vähän ollut pois painipiireistä, tullut takaisin. Mä aina muistan kaikki ne niin kuin opit, kun paljon on semmoisia oppeja niin kuin painin ulkopuolelta, mitä sieltä on tullut. Ja sit muistan tuon, niin kuin, että miten sä uskoit minuun. Niin ne on niin kuin jättänyt ison jäljen. Ja halusin vaan sanoa, että iso kiitos siitä ja paljon onnea. Siitä vatsakurnimisesta pitää sanoa sen verran, että noin vartti vielä pitää odottaa, että päästään tuonne kotaan. Meillä on kellotettu tuo ruokailu ja sitten siinä tulee tarjoulu, siis ihan täystarjoulu. Mr. Danny Cross! Danny, joka on Crossfire-yhtyeen... Shut the fuck up! Ei, mun pitää vaan sanoa, kun kaikki puhuu, minne ne on vienyt ja minne se on tuotu. Ja mä oon vienyt sokkolle aika pitkälle ympäri maailmaa kanssa. Eikä näin ole? Yhdysvalloissa. Bahamaksella jopa. Niin, Bahamas. Saksat, saatanat, Puolat, Ruottit ja muut. Ja tänä kesänä lähdetään taas. Ja tämä on se meidän laula. Se on tämmöinen ressukka. Se on 15 vuotta, mua juniori, mutta kyllä se siellä pysyy perässä vielä.
Kiitoksia Danielle. Mä oon ollut tuossa, Crossfire on siis, jos porukka nyt kukaan ei tietäisi, niin kiistättä voidaan sanoa, että Crossfire on Suomen ykkös Southern Rock-yhtye. Eli jos puhutaan niin kuin Lynyrd Skynyrd-tyyppisestä musiikista, niin me ollaan Suomen ykkönen ja tunnetaan tuolla. Me oltiin viime kesänä soittamassa päälavoja tuolla Saksassa niin prätkäfestareilla. Eli Suomessahan ei kirjoitella näistä asioista. Ihan sama juttu, kun mä vuonna 2011 painin Japanissa ja myin loppuun pääottelussa yhden maailman tärkeimmän fight-areenan nimeltä Korakuen Hall. Ei yksikään suomalainen media, ei yksikään lehtimies, ei yksikään kanava tässä maassa kirjoittanut paskahaileita siitä, että Majalahti meni Japaniin ja myi loppuun keskellä, kuulkaa tää, keskellä lomaa kautta. Japanissa porukka käy kerran vuodessa lomalla, koko maa on kerran vuodessa viikon verran lomalla samaan aikaan. Kuinka tämä on mahdollista, ihan kun maa pysähtyisi. Sinä päivänä ei ollut yhtään varmuutta, mä otin Japanin yksi suurempia legendoja vastaan koskaan. Hänen nimensä on Genichiro Tenru, hän on entinen sumopainija. Mies oli päälle 60-vuotias silloin. Otin häntä vastaan Korakuen Hallissa tuntia ennen ottelua, tulee sana pukuhuoneeseen. We are sold out tonight. Ei yksikään suomalainen media, ei Hesari, ei kukaan viittinyt kirjoittaa tästä halaistuakaan sana. Yhtä lailla kun Crossfire menee Saksaan, soittaa päälavat siellä, ei kirjoiteta mitään. Me soitettiin ZZ Topin kanssa, yksi maailman suurimmista bändeistä, Bahamaksella, mistä Danny äsken puhui, vuonna 2011 myös. Ei yksikään suomalainen media, paitsi joku Porvoon paikallinen lehti, kirjoittanut asiasta mitään. On tää kummallista tää Suomi. Monta kertaa sarvikuonojen maa, luvattu maa sarvikuonoille. Mutta se on mitä se on. Vielä Kurjen puheesta haluan sanoa sen vertaa. Mä oon aina uskonut siihen, että Antti, mun hyvä ystävä Antti Nevalainen, on siis, hän on henkinen valmentaja ja yritysvalmentaja. Hänellä on semmoinen sanonta, että ainoastaan muiden kautta voit onnistua. Only through others can you actually succeed. Ja se yksi asia, mikä on suurinta paskapuhetta meidän maailmassa, on se, että minä menen ja ajan ne ovet alas, minä menen ja kaikki muurit pistän sileeksi ja teen mitä mä teen ja niin pois. Ei, et sä tee yhtään mitään sillain. Jonkun on avattava ovi sinulle. Jonkun on annettava sinulle chanssi, mahdollisuus. Chanssi. Mä oon uskonut siihen, mulle annettiin chanceja aikoinaan. Joku on avannut minulle oven aikoinaan, että minä oon voinut ottaa, kävellä läpi ja käyttää se tilaisuus hyödykseni. 100% käyttää. Jos mulle on annettu yksi lantti käteen, mä oon tienannut sillä yhden lantilla toisen lantin lisää. Jos mulle on annettu 5 lanttia käteen, mä oon tienannut 5 lanttia lisää. Mä oon ollut uskollinen sillä, mitä minulle on annettu. Ja mä oon uskonut siihen, että kun tyypit niin kuin Christian Kurki tulee ja kävelee sitten painivalmennukseen, ja mä näen, että sillä on, se on valmennettavissa. Hänellä on siis asenne kunnossa. Hänellä on atleettiset kyvyt. Hänellä on kaikki ne fasiliteetit, mitä painijalta vaaditaan. Ja sitten tulee mahdollisuus, jolloin Japanissa minulla oli sen vertaa valtaa, että minun päämies sanoi minulle näin. Miettikää näitä sanoja. Kenet sinä haluaisit nähdä täällä Japanissa? Carte blanche. Englanniksi on sellainen sanota, se on itse asiassa on ranskaa. Nimeltä carte blanche. Se tarkoittaa sitä, että maailma on avoin sinulle. Mitä ikinä haluat, se on Aladdin lampussa. Sinä voit toivoa sen ja se tulee toteeksi. Minulle annettiin tämä valta Japanissa siksi, että minä olin avainasemassa ja olin tärkeä sille painiyhtiölle. Silloin minä otin ja omista oppilaistani Suomesta toin 6 suomalaista painioppilasta mukanani Japaniin vuonna 2010-2011. Simo alias Christian Kurki oli yksi niistä. Eli minä uskon talenttiin. Mä haluan jalostaa talenttia myös valmentajana. Ja mä arvostan sitä, kun tullaan nöyrästi ja halutaan oppia. Ja niin kuin aikoinaan mä olin karatessa, mun sensei sanoi minulle, hän oli vuoden 1994 maailman mestari karatessa nimeltä Darren Maguire.
Darren McGuire oli ehdolla päästä Crow 3:n elokuvan päärooliin. Hän oli Chuck Norriksen hyviä ystäviä. Aikoinaan mun ystäväni David Kurkimäen kanssa Sudburissa Ontariossa me käytiin karatekursseilla. Goju-ru karate. Goju-ru tarkoittaa pehmeä kova tie. Ja siellä ollessaan, niin sensei sanoi näin, eli opettaja. Ensiksi sinun on tultava ei miksikään, että sinusta voisi tulla jotakin. Kun sinä tulet tähän dojoon, tähän oppitilaan, tyhjennä itsesi. Tule ei miksikään, että sinusta voisi vuokkautua jotain. Sitä mä odotan kaikilta mun painioppilailta. Sillä samalla kurjalaisuudelle minut koulutettiin aikoinaan. Englanniksi on semmoinen sanonta, että to knock 7 shades of shit out of somebody. Eli että lyödään 7 eri sävyä paskaa ihmisestä ulos. Mun painivalmennus oli aikoinaan Kanadassa just tämmöstä. Mä sain niin kovan selkäsaunan mun valmentajalta tämmönen kuin Carl Moffat, joka oli niinku, semmoinen niinku, siihen aikaan tämmönen helvetienkeli. Ja mä avasin kroppani kaikille, että lyö mua. Mä kerran löin käden eteen, kun hän löi mua mahalaukkuun olkapäällä. Ja hän tunsi, että mulla oli käsi välissä. Ja hän seisoi siihen sitten mun eteen. Hän oli pitkä mies, hän oli noin 1,90 m jotain. Hän sitten seisoi siihen ja otti köysistä kiinni ja mä olin ihan dalkissa siinä kulmassa. Hän sanoi, että jos ikinä laitat enää käden eteen, kun minä lyön sinua, mä hakkaan sut niin kovaa, että sä menet paskaksi. Siitä päivästä eteenpäin, sitä hetkestä eteenpäin mä vaan sanoin, että mä avasin kroppani ja sanoin, että lyö. Mä menetin pelon mun valmennuksen ja valmentajan vuoksi ja hänen takia. Ja tällä samalla pietiteetti. Niin. Samanlaisilla pietiteetillä minä olen kouluttanut omia oppilaita. Tämä on miehen tie. Mies haastaa toista, että hänestä tulisi parempi. Kiitoksia kaikille taas teille, että olette tulleet paikalle. Tuolla on kota, kun kävellään tästä alas. Siellä on tilaa yli 60 hengelle. Ootas vielä, veli haluaa sanoa jotain. Joo. Tässä on tullut hyvin voimakkaasti esille tämä, että meidän sisimmästä nämä hyvät tai huonot asiat nousee täältä sydämestä. Ja mä lausun tämmöisen lyhyen runon. Sen nimi on Tollako. Ja te saatte jokainen panna siihen kysymysmerkin perään 1, 2 tai 3 kysymysmerkkiä. Olenko minä se Tollo? Tollo. No minäkö olisin Tollo? No en ikuna. Toi naapurihan se Tollo on. Minähän fiksu ja filmaattinen on, kun samas porukas loistelee, että oikein häikäisee. Puhetimilta nappiin menee, sekö se loistoa lisää, niin piilikin kiiltää. Talokin loistaa. Onnen orava mä oon. Mutta mikä se sisälläpäin jäytää? Niin kuin olisi pimmeetä sisälläpäin. Mikä se kaivaa ja kaihertaa, kun tällaista loistoa ulospäin jää? Joku tarjonnut on mulle monta kertaa sisimmän pukua loistavaa. Mutta kun pitäisi ihmiseksi tulla, riisua naamari Tollon ja narrin, ne mulle niin rakkaita on. Saamari, niin hikinen on tää naamari. Ihmiseksi johon kohta ala, lipuu pois multa kultakala. Jää vain Tollo ja narri. Kiitos, veli. Ja nyt meillä on 5 minuuttia aikaa tässä sitten siirtyä tässä tuonne kotaan. Tää on siis luontokota, mikä tuossa on, kun kävellään alas rinnettä ja ylös mäkeen. Eli siitä lievä oikea noitten puurakennuksien jälkeen. Siellä on noin 60. Hyvä, Michael! Minäkin vielä pari sanaa sanottu. Michaelin mä tunnen hänen isänsä ja kun ne on uskovia molemmat, niin ne on ollut mulle esimerkkinä ja minä olen saanut tulla uskoa sitten. Niin. Mä oon kiitollinen heille, että jatkuu ikuisesti siitä ja siunaan heitä ja rukoilen heidän puolestaan jatkuvasti.
Aamen. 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 Michael, hyvää syntymäpäivää ja pitkää ikää. Sä et ehkä tiedä, mutta sä olet luonut uuden eläinlajin. Turussa me puhutaan semmoista eläimestä kuin pavaani. Ja tää juontaa juurensa siihen, kun sä 90-luvun lopulla tulit mukaan kuvioihin. Ja sun suomi ei ollut silloin vielä täydellistä, niin sä puhuit meille pavaanista. Ja sä todennäköisesti tarkoitit paviaania, mutta siitä puuttui muutama kirjain. Ja me vielä tähän päivään mennessä Turussa puhutaan pavaanista, ja sä oot sen pavaanin synnyttäjä. Kiitos siitä. Paljon onnea, Mike. Miesten mies. Hyvä, että pidät meidän miesten kunnia yllä. Jatka samaa rataa loppuun asti. No niin, Michael. Mä yritän pitää, että mä itken. Mut silloin, kun mä sairastuin vuosi sitten, mä soitin sulle, sä olit autossa. Ja sä sanoit, että saaks sä rukoilla mulle? Ja mä sanoin, että saat. Sitten sä tulit kattoo mua sairaalaa. Ja sun tyypillisellä tavalla, niin sä toit mulle sinne jotain energiajuomaa, mikä oli tietysti aivan ihanaa. Mut ihana ystävä oot. Mutta ei olla kauaa tunnettu tai ei hirvittävän syvästi, pitkästi, mutta se ei haittaa, koska se just mitä me niin kuin Michaelista nyt tässä jo sinusta tiedetään, niin no, tietysti nämä kavereiden sanat tukee sitä. Uskomattoman rehti. Sanansa mittainen, joo. Ja ei ole ikinä tarvinnut jännittää, jos on jotain sovittu, hommat pitää. Ja nimenomaan se, niin kuin Michael itsekin sanoo, periksi antamattomuus. Ihan upeata, mieletön niin saada seurata vierestä tälle läheltä. Ja sitten hei vielä, kiitos kutsusta. Ihania frendejä sulla. Ja kiva, jos saatiin vähän lisää frendejä itsekin. Nähdään taas pian. Hyvää syntymäpäivää ystävälle. Michaeli on hieno, aito, todellinen mies. Ja mä oon urheiluhieroja ja mä oon hieronnut Michaelin roppaa aina taistelun jälkeen parempaan palautumiseen ja kuntoon. Ja kaikkea hyvää ja seuraavaa 50 vuotta. Ole hyvä, Michael. Happy birthday, Michael. Glad to be your cousin. You rock. Keep the faith. Okay, StarBuck. I'm a bass player. You are the frontman. And I mean, hell of the frontman. Yippee-yay, mother hugger! Hyvä ottaa puhelimella, kun tässä ammattikuvaajat jollain. Here we go. Yes, nyt on somekuva. Busy living from before you know what you're gonna be doing.
Dear Michael, thank you for inviting us to your birthday party. Thank you. It was great joy, full of happiness and joy. And this will this song will be for you, so that you can listen to it each and every year on the 25th of April. Okay. Mm? Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Michael. Happy birthday to you. Paljon onnea, Michael. Terve, mä oon Myrsky Jouni, painin Easy Rider nimellä. Ja tästä tulee nyt tänä kesänä 27 vuotta, kun Michaelin kanssa tavattiin Äänekoskella. Silloin oltiin Puukien kanssa ottamassa siellä matsia ja Mike tuli paikalle. Ja siitä alkoi meidän yhteinen taivala eteenpäin. Painittiin siellä sun täällä, missä vaan painimattoa oli, ja sitten loppujen lopuksi 2003 kun perustettiin tämä painikoulu. Olin siinä Maikille apulaisvalmentaja. Ja oli huikeeta saada olla alusta heti mukana tuossa touhussa. Ja mahtavaa ja erittäin hyvää syntymäpäivää. Hienoa saada olla täällä mukana tänään. Michael, this one's for you. Shock, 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 shock. Marko ei pääse ylös. Majalahti. Sori. Hyvää syntymäpäivää, mutta kuka tuo Majalahti? Niin, morjesta Michael. Hei, hyvää 50-vuotis syntymäpäivää. Oot kova bändiliideri, vedät meidän porukkaa hyvin eteenpäin. Kiitos sulle siitä. On ollut tosi kiva tuntea sut nämä vuodet, mitä ollaan tehty musaa yhdessä. Kiitos, hyvää syntymäpäivää. I would like to say God bless Michael Majalahti. We need his blessings. There you go. Can I have your attention, please? Suckers! That's right. Everybody who's still left, kaikki ketkä on vielä jäljellä ja tallella, jotkut on jo lähteneet. Mä jo menin sorkkimaan kakkua, antakaa anteeksi, mutta se on mun kakku. Niin kauan, kun se tullaan välineellä, että ei, tommalla. Se on mun kakku, niin mä saan sorkkia etukäteen. No niin, sen vertaa haluan sanoa tässä, että tänään on paikalla ammattivalokuvaaja sekä ammattivideokuvaaja. Videokuvaaja nyt tarjoaa sellaista, ja hän on tässä näin, että te voitte sanoa lauseen pari, joka ikuistetaan videolle. Tässä tehdään sitten tämmöinen niin kuin videokooste tästä päivästä. Voitte jotain sanoa, jos haluatte, että te ette ujostele kameraa ja haluatte, että teidän puheenne ja vietteenne ikuistetaan, niin tämä on se hetki. Etsikää siis hänet käsiinne ja menkää rohkeasti sanomaan sitten, mitä haluatte sanoa. Syteen tai sabe. Saako riisutun?
Pitää riuhtaa. Niin, sitten kun... No, jos haluat ennen saunaa, niin toki voi. Muistakaa, että täällä on savusauna. Täällä on normisauna, savusauna, palju ja järvi. Tän jälkeen voidaan mennä tosissaan sitten pulahtaan. Sekä sauna. Omat saunakaljat ja sihijuomat sinne sitten. Valitettavasti Majalahti KY ei pysty tarjoamaan kaikkia viinoja. Sen vertaa vielä tähän, että tämän yhteydessä nyt sitten tulee vähän lisää livemusiikkia, jonka jälkeen on mahdollisuus roastata. Minä voin asettua teidän pilkkapukiksi. Minä en ujostele sitä, että minua pilkataan. Mä ymmärsin, että on sitä on tehty paljon tämän elämän aikana. Eli lisää vaan. Täten ollen niin roastin jälkeen mä pidän lyhyen puheen tai sitten vähän pidemmän puheen. Mitä sylki tuo suu? Minä en valmistele yleensä puheita. Minä vaan puhun. Se on mun tapa. Mä en anteeksi pyytele yhtään mitään. Sen jälkeen tosissaan on iltavapaa. Iltavapaa tarkoittaa sitä, että te voitte lähteä milloin teitä huvittaa. Ja sitten tosissaan tässä nyt seuraavaksi on siis gluteenitonta kakkua niille, jotka ovat gluteeniallergia. Sitten normikakku on tuossa noin korvapuustia ja pannukahvia. Tehty tulen ääre. Oho. Niin. Eli ei ole mitään pelle meininkiä. This is the real deal. Niin. Okei, okay, Maikki, tää kakku tästä. Otan tuon roastihomman saman tien. Niin. Oiko? Paini mats. Ei nyt ole paini. Ei nyt paini. Nyt on synttäri. Tänään on day off. Day off. No niin, Jussi, rauhoja. Ja tosissaan, niin muistakaa siis videokameramies. Sanokaa jotain, kuitenkin tästä tehdään kooste. Se olisi kiva. Kiitoksia tästä illasta, kiitos tästä päivästä. Pitäkää hauskaa ja jatketaan. Vihdoin. Yeah! There we go. There we go. Boom. Boom. Sorry. Älä nyt. Mä pelkäsin, että... Älä nyt pelkää. Mä pelkäsin, katso mitä tää vuosi ennen puhelulla. No joo, mutta älä nyt tuu väli. Tosta noin. Oho. Kato, ne blendaa sitä. Ne blendaa vähän. Siinä se meni. Noniin. Thank you. Tervehdys teille kaikille, jotka näette ja kuulette. Täällä on tällainen hieno tilaisuus. Minun poikani Michael, kun juuri täyttää 50 vuotta, hänellä on täällä juhla. Ja minä vanha kääkkänä hänen isänsä olen sitten tänne joukkoon tullut. Ja ajattelin sanoa teille kaikille, että kun nuoret ihmiset ajattelevat elämää eteenpäin, niin heistä 50 vuotta tuntuu ihan mahdottoman pitkältä ajalta. Mutta nyt kun se 50 vuotta on Michaelin kanssa mennyt, niin minun täytyy sanoa, että mihinkä se oikein on mennyt. Se on mennyt niin kuin vilahtamalla. Aivan mahdottoman äkkiä. Ja 50 vuotta sitten tai pikkusen vähemmän. Minä muistan, kun minä kanniskelin pikkupoikaa. Vein häntä sylissäni ja sitten hän oli hyvin huono nukkumaan, että saanut unta, niin täytyi ottaa autoon hänet. Ja äiti
Maire oli sitten siinä, otti pojan sinne. Ja kun lähdettiin ajaan, oli oikein huono tie, semmoinen, että oli kuoppia, mutta siinä pääsi ajaa. Ja kun se vanha Amerikan rauta, kun se kulki ja kallisteli siinä, niin se oli vähän kuin kehdossa ja automoottori hyrisi ja siinä ei mennyt kauan, kun poika nukkui kun tukki. Ja minä kannoin hänet nukkuvana sitten petille. Ja ajatella, siitä on jo 50 vuotta. Se tuntuu ihan mahdottomalta, mutta sanoisin ihan teille jokaiselle, että elämä on hieno asia, kun saa elää Herran Jeesuksen kanssa. Minähän olen pastori ja minä katson oikeudekseni sanoa suoraan, että elämä on varjoa ilman Jeesusta. Hänen kanssaan se on yltäkylläistä ja todellista. Ja niin kuin minäkin nyt olen näin vanha, niin minä tiedän, että minun päiväni on kohta luettu. Mutta ei tarvitse ajatella sitä pelolla. Jeesus Kristus, minun Herrani, kuoli puolestani, mutta hän myöskin nousi ylös ja elää iankaikkisesti. Minä olen hänen omansa, eikä sen tähden minulla ole minkäänlaista hätää. Jumala, siunatkoon teitä kaikkia, juuri sinua, joka katselet ja kuuntelet, että onpa se kumma äijä, kun puhuu tuollaisia. Mutta minä iloitsen, että saan olla Jumalan lapsi ja uskoa Jeesukseen. Ja toivon sitä teille jokaiselle. No niin, oikein hyvä. Mies sen sanoi, arvot on hyvä olla kunnossa. Talvea jo kesän laitumella, kestät kyllä kurja tai kärsit katumuksen tuskasta. Viisas nainen sanoi, nälkä on hyvä mauste, joko opit tavoille tai nälkä opettaa. Rallista selvii, onneksi kaverit on auttanut. Oon saanut auringon lämmön, ranta hiekassa varpaa tuittanut. Elämästä lauluja tee, on rakkaus suurin voima. Ja kitara soi, tunne syvenee. Ja kun päivä on ohi, tahdon sinut vain. Thank you.
viisas vanhus sanoi, pysy aina itsenäis, älä vertaile saavutuksia. Älä sie unta pelkää, rohkea ilon elää, pysy parempaan, nauti kohtuudella. Olen ollut mies, tehnyt työn, on itkenyt, ei tästä rallista selvii, onneksi kaverit on auttanut. Oon saanut auringon lämmön, ranta hiekassa varpaa tuittanut. Elämästä lauluja teen, on rakkaus suurin voima, ja kitara soi. Tunne syvenee, ja kun päivä on ohi, tahdon sinut vain. Onneksi kaverit on auttanut. Oon saanut auringon lämmön, ranta hiekassa varpaa tuittanut. Elämästä lauluja teen, on rakkaus suurin voima. Ja kitara soi. Outoa kuulla omaa ääntä laulaen. No koska Maikki on tollanen erityismies, mä mietin, että tuli yks makea biisi idea ja sit mä ajattelin sille biisille nimeä. Sit mun tuli Maikki mieleen, että tää on Maikille tää biisi, tää on pakko tehdä näin. Ja koska Maikki on metsien mies ja katso tota jätkää tossa, niin se on niinku viimeinen cowboy. Ja sen takia tuli biisi The Last Cowboy. Tää on biisi, minkä Maikki ansaitsee. Ja mä tulin tänne ja mä näin nämä maisemat ja kattelin tätä fiilistä, toi roihuu, toi tuli tossa. Ja sitten mä tajusin, että mä oon nähnyt unta tästä tilanteesta aikaisemmin. Tää biisi on siis tehty joskus unissaan jo tätä tilaisuutta varten. Ja vitsi, tää on hieno. Mut sopii tunnelmaan, kun pääsee vetämään. Mut Maikki on The Last Cowboy. Ja taas jälleen kerran, niin jos edellisen biisin sanoihin liittyy opetusta, niin liittyy tähänkin. Ja nämä on asioita, mitä Maikki on mulle vuosien varrella kertonut ajatuksia tästä maailmanmenosta, mikä Maikki harmittaa tai pistää miettimään tai pistää surulliseksi tai vihaksi tai haikailee jonkun perään, niin tää biisi on sitä varten. The Last Cowboy. I've been told there's something wrong in this modern world. People don't work their manners no more. There ain't no gentleman holding no door. It used to be all about who you are. Now it's all about credit cards. It used to be all about who's your friend. Now it's the likes in the algorithm.
I don't worry about nothing no more, yes. I got a girl wearing cowboy hats. Every king needs a queen to be king at all. Someone to screw that hat, all right. And believe me, sir, the time will come when the hat ain't right. I don't know, but I've been told. I've been waiting for you. It's been a far long time. You really got me, girl. I never gave up on you. Oh, to the sunset we ride. Hand in hand we try. I'm a smart working hard loving man. In the last cowboy of this land. Something right in this modern world. A man can still hold the door. A man can still take the knee on the girl. I'm here with friends breaking bread and song. And my woman is right here next to me. There ain't much more a man could ask. Maybe he's alive from the woman he loves. I don't know about anything more, yes. I got a girl wearing cowboy hats. Every king needs a queen to be king at all. Someone to screw that hat on straight. And believe me, sir, the time will come when the hat ain't straight. I've been waiting for you. It's been far too long time. I never gave up on you. Now together we're right. You really got me, girl. Into the sunset we ride. I'm a smart working hard loving man. In the last cowboy of this land. Tosissaan
alkaa ilta rientämään. Ja haluan sen verran sanottua, Striper, tämä äskeinen biisi, siis tämä äskeinen artisti. Me ollaan siis Christianin kanssa ja useampi toinen tai useampi muukin henkilö tässä tilasta näiltä, niin siis häpeilemättä sanon, että mä oon Jeesuksen Kristuksen mies. Mä olen uskossa. Ja mä en häpeä sitä päättäkään. Ja tää bändi Striper, niin tää oli erityisesti 80-luvulla semmonen kulmakivi bändi kristillisen metallin ja kristillisen rockin skenessä. Eli tää oli niinku se ykkösbändi niinku uskistyyppiä niinku keskuudessa. Eli tää on merkittävä juttu, että niinku jätkä bändi tän biisin tänään. Että kuitenkin merkkaa just, jos miettii, että mistä me tullaan, mikä meidän kasvatus on ja niin poispäin, niin tää merkkaus kiitoksia. Ja se, että Antti kirjoitti omakohtaiset originaalikappaleet tätä iltaa varten, niin kiitos ystävä. Oli upeita teoksia. Ja tähän vielä loppuun sen vertaa, että annan mahdollisuuden porukani tullut vielä tehdä semmoisen, että jos haluan roustata mut. Yes. You're free to do it. I can take it, man. Alright, Perttu Sutinen on mun entinen basisti Stoner Kingsista vuodelta 2000. Perttu on valmis tekemään sen. Perttu tuli läpi. Oho. Oh. Ei ollut, se oli Tuliniemen syy. Jäbät sanoi, että tullaan hienolla autolla hakemaan jätkiä. Saksasta tuli hiasella. Sitten mentiin keikalle ja Maikkeli sanoi, että mä oon tän kyllä kovin jätkä. Ja sit seuraavassa lauseessa sanoi, että täytyy saada fysioterapeutti. Oli vissiin latsit kipeänä. Sitten myöhemmin tuli sääntö keikkabussi, että tässä keikkadesessä ei vedetä röökiä. Ei vedetty. Pistettiin samalla kielto, että tonnikalaakaan ei saa syödä. Sitten kerran mä ajattelin, että ollaan kohteliaita ja oltiin Itävallassa keikalla ja piti lähteä. Sitten oli keikkapaikka, tosi iso halli, joku Tavastia tai vähän isompi jopa. Ja Storm Kings on keikalla siellä ja sitten tää keikkabuukkaja sanoi mulle, että joku pitäisi tulla katsoa se huone, missä nukutaan yöllä. Ja mä lähdin sitten ajelemaan autolla sen tyypin perässä silleen semmoista vuoristotietä ja se oli ihan saatanan kievurainen ja anteeksi, pardon my French. Niin, kievurainen tie ja sitten kävin katsoa sen, niin kuin pysyi hädintyskin perässä sen tyypin perässä silleen kiekkoon mennään ja sitten tuun takaisin sinne, että mulla on hotellihuone hallussa. Michael sanoi, että mitä helvettiä on tapahtunut mun kananbarbarian lehdille. Ne on lennellyt pitkin autoa. Mä mietin, että kuka äijä ottaa kananbarbarian lehtiä mukaan keikkareissulle? No Mike otti. Klassikko 80 tai 76 vuodesta eteenpäin. En tiedä miksi, mutta siellä ne oli. Samalla lenti myös tonnikalapurkit siellä autossa. Sitten mä mietin, että onko toi mies. Sitten kerran mentiin mutkaan tosi kovaa. Sitten Michael ei osannut sanoa mutkaa suomeksi, koska se on from USA tai ainakin Kanadasta. Tai niinku ne kuvittelee Kanadassa, että ne on niinku USAsta, mutta ne ei oikeasti ole. Niin se sanoisi, että mitä helvettiä sä ajat ton corneriin tolleen? Ai mihin corneriin? No siis siihen mutkaan. Sitten mä niinku, että ai jaa, mikä se mutka on? Tää on kyllä iso ämpyilyä isolla aalla. Niin semmosia muistoja. Ja roastin jälkeen kuitenkin täytyy sanoa, että on rakastettava mies tuo Mike. Dikkaan äijästä.
Mutta Maikin kanssa on aina siivittänyt ollut se, että me ei olla koskaan puhuttu paskaa toisillemme eikä toisistamme. Maikki ei voi ikinä sanoa sellaista hetkeä, että mä olisin ollut epäkunnioittava Maikkia kohtaan millään sanamuodolla ikinä. Ja se on yksi asia, mikä siivittää tätä miestä. Että niin kuin StarBalla ehkä nyt on jonkinlainen hype siinä omassa fiiliksen luomisessa siihen showpainimeininkiin, mitä Maikki joutuu kuitenkin hypettämään siellä, kun aletaan taitoja näyttelemään, niin se pitää ymmärtää, että se on osa sitä roolia ja se tekee osaltaan Maikista taiturin mestarin omassa lajissaan, niin pystyy sen yleisön sieltä saamaan tilanteesta riippumatta. Ja on turha yrittää sekoittaa sitä siihen, että mikä tuon miehen karakteri oikeasti on. Tämä on niin kuin positiivinen roasti, että tuo jätkä ei ole ikinä sanonut mulle mitään rumasti tai aiheuttanut mulle minkäännäköistä vittumaista fiilistä minkään asian suhteen, koska aina on voinut luottaa miehen sanaa ja tietää siitä, että tuossa on kaveri, joka ei puhu paskaa susta selän takana. Ja se on niin kuin vähintään yhden hengen arvoinen ystävyys tämä tällainen homma. Ja sitten mä hankin sulle lahjuksia. Ja mä kävin musiikkiliikkeessä, niin siellä sanottiin, että mä pyysin jotain, mikä sopisi niin kuin The Last Cowboylle, niin ne sanoi, että onko sillä huuliharppua, että se on, niin kuin se on niin kuin nyt se juttu. Ja sitten mä kysyin, että no mä en tiedä niistä mitään. Ja sanoin, että millainen cowboy se nyt sitten on? Niin, no ei se ole semmoinen Paul Lonesome cowboy enää, että sillä on siinä niin kuin misus vieressä ja niin kuin life is good, niin sitten sanoi mulle, että se on G-duuri. Se on sen E-mollin niin kuin... Että jokaisen Paul Lonesome cowboy, joka vetää normaalisti E-mollissa, niin sen veli on G-duuri, koska se on se sukulaissointu. Niin nyt sulla on niin kun, nyt sulla on G-duuria elämässä. Ja sitten jotta elämä olisi niin vielä kivempää ja niin kun chance for getting lucky paranee, niin tässä on meiltä tällainen pieni stipendi, kun sä haluat viedä misun leppaa ja syömään ja tai viettää kivan illan himassa ja näin, niin te käytte sitten tuolla täydentämässä sen, mitä te tarvitte sinne mukavan romanttisen illan järjestämiseksi, niin, kiitos. Niin tulee hyvää ja teette hyvää toisillenne ja my friend Mike. Pitää vaan miettiä sointuja jotain. Sen verran. Mä en tottunut siihen. Luki mennään sinne. Ah, tuolla alla piilossa. Petsäruusi. Hästä bisse. On. Tässä on lassassa. Eli! Kuulostaa hyvältä. Okei, okay, mä en oo kitaristi. En laulaja, mutta vedetään. Show! Painia, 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 painia. Missä Majalahti? Minä tahdon painia, minä tahdon painia, minä tahdon painia, ja minä tahdon painia! Majalahti, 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 siellä se on, Majalahti. Minä tahdon painia. Nerokas. Siinä se. Angels, when we all had more, and I'm sleeping yesterday, finding an open door, and I feel the charmers of the world in bloom, and I gather my brothers and sing.
today. I'm living in the past, in the past. The blackbirds of Roman have closed the door on me. Down the drain, washed away since 1973. And in came a goddess who promised love and hope, but she conjured a demon and the world began to choke. Oh yeah, oh yeah. If I win or come in last, God knows I hate today. I'm living in the past. Lord, it makes no difference if I win or come in last. God knows I hate today. I'm living in the past. In the past. Yksi sitten ja sitten. Somewhere between the edge of the world and the universe, I think our lives do seek now, waiting for the new rebirth. I've been on mountains, man, and I've splayed them rivers wide. And in the end, I've seen how we're just slaves of time.
fathers break their backs as they burden down their sons. And what the hell is left when we're all dead and gone? As I've stood on graves and ruins, I've watched spirits fall. And who in hell are you to say there is no God? Oh, Holy Father, we're all slaves to the grind. You call our numbers and we fall back into line in oblivion's eye. In oblivion's eye. Somewhere between the edge of the light and the closing verse, I think the damned do weep now, wailing in eternal death. Cause I've been to the mouth of hell and I've seen all the devils cry. I saw how Satan fell like lightning from the sky. Oh, Holy Father, oh, we're all slaves to the grind. You call our numbers and we fall back into line in oblivion's eye. In oblivion's eye. In oblivion. Tässä ihan sitten loppuun, jos minun isäni Taimo Majalahti vielä sanoisi viimeiset sanat, niin sitten tämä ilta on viralliselta osuudeltaan tässä, ja sitten ei muuta kuin saunaan. Tuosta noin. Olen tässä kuunnellut. Mene lähemmäs. Pitää puhua lähempää, että Joo. Se kuuluu sinne. Olen kuunnellut näitä ääniä ja aivan ensimmäiskin sanoisin vähän leikki mielessä.
että kun tämä tukeva mies täällä alkoi laulamaan, niin minä kuulostelin. Katsokaas, kun minä olen vanha hunttari, metsästäjä. Ja minä ajattelin, että jos tuo mies menisi sinne korpeen ja tekisi oikein kutsuhuudon, niin kaikkein suurin härkä niiltä alueilta niin tulisi kovalla rytinällä katsomaan. Se ei tulisi lempimielessä, vaan se olisi tappelumielessä. Mistä minun alueelle on tullut vielä isompi härkä? Mutta muuten sanoisin teille sellaisen sanan, joka on hyvin todellinen. Muistan StarBuckista sieltä Keski-Ontariosta, jossa olin pastorina. Ja jotakin mainitsin sivumennen lapsista ja lasten kehittymisestä. Ja jostakin se tuli minun mieleeni, niin minä sanoin oikein äreästi sillain. Älkää te hyvät rouvat, tappako sitä pikkupoikaa teidän miehissänne. Jos te onnistutte sen tappamaan, te ette tule toimeen sen lopun kanssa, mikä jää. Ja minä ajattelin, että oho, mitähän minä tulikaan sanoneeksi. Että tästä kuuluu rapinoita sitten. Ja niinhän siellä olikin. Sitten tilaisuuden jälkeen tuli semmoinen johtava emäntä tukeva sieltä. Ja minä ajattelin, että nyt tulee ne yhteiset terveiset sitten. Ja hän tulee sitten ja sanoo, että ihan muuta mitä minä odotin. Hän sanoi, ei se pikku tyttö meistä naisistakaan ole mihinkään kadonnut. Ja haluaisin sanoa todella, että kun olen kuunnellut teitä muutamia tänä iltana, niin olen havainnut, että kyllä siellä se pikkupoika vielä elää. Ja antaa elää. Antaa pikkupojan elää. Yhtä lailla sen pikkutytön antakaa elää. Sillä on suuri merkitys teidän omaan elämäänne ja päivittäiseen. No, minä nyt sanoisin teille, että olen katsellut tuota Michaelia ja ajatellut, että vähän vajaa 50 vuotta sitten minä kanniskelin pikkupoikaa sylissäni. Otin häntä autoon, kun ei hän meinannut illalla saada unta. Ja kun siellä huonoa tietä hiljaa ajoi ja se keikku ja heilu, ei mennyt pitkältä, kun poika alkoi nukkumaan. Nyt kun mä ajattelen sitä, että 50 vuotta on mennyt. Kuulkaa, se tuntuu ihan mahdottomalta ajatella eteenpäin. Kuinka moni teistä uskaltaa ajatella elämää 50 vuotta eteenpäin? Onko täällä joku toivorikas? On siellä yksi. Minä uskallan ajatella sitä. Niin, joo. Mutta minä sanoisin, kun sitä katselee taaksepäin, niin se on niin kuin pieni hetki, se on hävinnyt. Ihan käsittämätöntä, että mihinkä se aika on mennyt. Sillä tavalla meidän aika kuluu. Mutta nyt minä en jatka. Omasta puolestani toivotan teille todellista Jumalan siunausta, sellaista henkilökohtaista. Ei jotakin yleistä ja kaukaista, vaan ihan sinulle, sillä Jumala tuntee meidät yksilöinä. Ja hän haluaa, että hän voisi luoda sellaisen yhteyden, joka on yksilöllinen. Mikään muu ei tyydytä häntä. Ja mä sanon sinulle, mikään muu ei tyydytä sinun sisintäsi. Jumalan siunausta teille. Niin, kiitos kaikille taas kerran. Ja tästä sitten ei muuta kuin saunaa. Kiitos tästä illasta. Así.
vielä parempi on se, että se on hyvä sydäminen. Vaattokas, mä voidaan vatsaa vähän sisään.